No niin, ja tervepä terve! Arvo katseli, että se on Tikru Kakkonen paikalla, ja huhuh! Nyt ollaan jännän videon äärellä. Nyt ollaan itse asiassa sellaisen videon äärellä, joka lasta ei ole tehty pitkään aikaan. Joo, viimeksi, aika lailla tarkalleen varmaan pari vuotta sitten, kun tuli sellainen, tai oltiin lähellä sellaista peliä kuin Witcher 3, niin silloin tuli tehtyä muutama tällainen trailerireaktio, ja tällaiset on, no joo, en tiedä, onks näyt, no näet sellaisia kohtuu suosittuja, varsinkin niin kun ulkomaalaisilla tai englanninkielisillä videoilla, tai niin, Suomen ulkopuolella. Mä en tiedä, itse Suomessa ei mun mielestä ihan hirveästi tällaisia tehdä, tai mä en ole ainakaan tietoinen siitä. Ja tässä on selkeästi siis markkinarako. En ole sen jälkeen tehnyt, mutta nyt on sellainen peli taas tulossa. Tässä ei justiin, mä en yhtään tiedä, missä vaiheessa tää tulee pihalle, mutta ei se mitään. Tässä kuussa se joka tapauksessa tulee, eli sellainen pieni teos kuin Mass Effect Andromeda. Ja kuten varmasti kaikki tietää, niin meikäläinen on aika iso Mass Effect-fani, kuten ehkä saattaa nähdä, mitä tässä viimeisen parin vuoden aikana on tapahtunut. Sellainen vajaa 300 jaksoa tullut Mass Effectia pihalle. Niin joo. Nyt ollaan 5 vuoden tauon jälkeen taas uuden Mass Effectin äärellä, niin sanotusti. Ja juuri äsken tuli pelin launch traileri. Ja mä ajattelin, että mä teen siitä trailerireaktio. Vanhan kunnon trailerireaktio. En tiedä, tuleeko tästä hirveän mielenkiintoinen, mutta sinähän nyt ei ole mitään väliä loppujen lopuksi. Ja ollaan tosiaan, ei olla YouTubessa, niin kuin näin yleensä tehdään. Mä nopeasti latasin tän koneelle, koska mulla on sellainen ohjelma, millä pystyy lataamaan YouTubesta videoita tosi nopeasti. Niin mä ajattelin, että katsotaan mieluummin sitten tälleen. Tämä on ehkä itselle helpompi, on pystynyt lisäämään ehkä suoraan sen tämän videotiedostonkin sitten siihen tähän lopulliseen videoon. Mä en tiedä vielä tarkalleen, miten mä tämän toteutan, mutta ei se mitään. Nyt, pidemmittä puhetta, lähdetään katsomaan, millainen on Mass Effect Andromeda launch trailer, eli käytännössä se on se viimeinen traileri, sinematikki, mikä tulee pihalle ennen peliä. Hypit päällä, mulla on mun uusi Andromedaan liittyvä paita päällä, sitä ei onneksi näy hirveän hyvin, koska mua ette tullut tänne katsomaan, tai no itse asiassa varmaan tulitte, en mä tiedä ketä te tulitte katsomaan, ei se mitään, katsotaas mä en yhtä tiedä minkälaiset volyymit kun pitäisi olla, sitä vaikka tollasta, no mä pystyn tästä mun interfeisistä säätämään, mutta nyt mennään katsomaan, Mass Effect Andromeda launch traileri, huhuh, here we go. We dream of exploring the unknown, discovering what lies beyond. The entire initiative is at risk. None of the Golden Worlds panned out. We need to find more resources, but that takes people, and we can't wake them up. Now more than ever, we need a Pathfinder. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this, see what's behind. Got to be approved, so maybe I'm lying. No way this is home. Jaa, tuttui pätkiä tähän mennessä. That's why I'm here, exploring the unknown. Who are these guys? Visitors, just like us. Girls, get her on the shuttle now! Nice work, kid. Drag it. Ai, ai, ai. Damn! Siinä on meidän pääpahis. Kyllä, se oli siinä. No joo, sen me tiedä. Ihan jees. Pitäisikö meidän jopa vielä vähän niinku käydä tätä läpi silleen niinku yksityiskohtaisempi, että tästä ei nyt tuu ihan pelkästään tällainen
mä silleen niinku pikkasen herkisty, mutta ei kumminkaan pahasti, ei tietysti oikeastaan, joo. Tosta tuli hirveä paskamyrsky heti tosta biisivalinnasta, kun tätä tiisattiin tätä traileria. Mun mielestä hyvä, siis mä rupesin heti, tai etin tämän biisin käsiin, niin helvetin hyvä biisi, kannattaa käydä kuuntelemassa, mä en muista mikä sen nimi nyt oli. Joku Human se oli nimeltään se biisi. Ilmeisesti yksi viime vuoden hittejä, meikäläinen nyt oli missannut tietysti, kun en hirveästi musiikkia kuuntele. Mutta tota joo, kaiken näköistä jännää näky. Pitäisikö meidän käydä niin kuin ihan yksityis- tai niin kuin frame-frameiltä? Aika paljon kierrätettiin samaa, mutta oli siinä paljon uuttakin. Ja tosiaan toi Kettien, eli siis tää Ket on se periaatteessa vähän sellainen heittomerkissä pahisrotu tässä pelissä. Niin tota, tai ainakin sellaisena sitä ollaan vähän niin kuin markkinoitu. Niin tota, niiden johtaja, niin Archon taitaa se olla, niin ihan coolin näköinen, ihan coolin näköinen. Oikeastaan ensimmäistä kertaa nähtiin se kunnolla niin kuin edestäpäin. Yeah, I like it, I like it. Katsotaanpas, mitä tää näyttää. We dream of exploring the unknown. Discovering what lies beyond. Tää on kaikki samaa vanhaa. Okei, okay, eli siinä on... Mä en tiedä kuinka yksityiskohtaisesti mä tuun vetämään tää, mutta siinä tosiaan BB löytyy ja... Eihän toi, onko toi se meidän pilotti? Callow, se on ainakin Salaria, niin joo, Vetra löytyy. Mikä tän? Liam löytyy, onks toi Korra? Siinä ollaan me, eli Mail Rider, jolla mä varmasti itse tuun pelaamaan ensimmäisen, ja Drakki on siellä kanssa. Eli tässä on periaatteessa meidän squadi. Higher initiative is at risk. Siis tää siis... Okei, tää nyt on tällainen tosi cinematic-kuva, mutta siis emme tietenkin tosi niin paljon kaikkia väriä ja efektejä, niin on toi siistiä. None of the golden worlds panned out. They're a bust. We need to find more resources, but that takes people, and we can't wake them up. Now more than ever, we need... Joo, ja siis hommahan toinnäköisesti tulee, tai siis onkin se, että tosiaan ollaan tultu tänne Andromedaan, mutta me ei pystytä periaatteessa porukkaa, tai siinä on sellaiset niinku kryo, eli siis vähän niinku syväjäädytettynä ilmeisestikin, mutta me ei vaan pystytä herättämään niitä tai takaisin niinku hereille, koska meillä ei ole yksinkertaisesti tarpeeksi resursseja niitä kaikkia varten, eli sitä me nyt lähdetään tavallaan niinku etsimään sitä uutta kotia, etsimään resursseja, että me saadaan niinku jengiä koko ajan enemmän ja enemmän hereille. Se on ilmeisesti se vähän niinku se pääjuttu tässä. A pathfinder. Maybe I'm fooling. Siinä on tosiaan defaultti Mail Rider, jolla mä todennäköisesti ehkä tuun itse pelaamaan jopa defaultti. Mä oon ihan tyytyvä, mun mielestä on ihan kivan näköinen. Siinä on tosiaan Kora Harperi, potentiaalien romanssi. Mä en itsekin tiedä vielä, ketä mä rupeen romanssoimaan, mutta joo. Mitäs helvettiä tässä tapahtuu? Siis ne on niinkun laskeutumassa jonnekin, no niin, ja tietysti kun mennään ilmakehään, niin onks ne niinku tippumassa vai laskeutumassa? En mä tiedä. It, so no way this is home. Joo, tää on varmaan jotain, tää on joko Ketteihin liittyvä, tai sitten Remnantteihin, joka ilmeisesti sellainen joku vanha rotu, jota tutkitaan sen teknologiaa siinä pelissä, näin mä vähän ymmärrän. Ja siinä tosiaan näkyy Kettiä. Ihan mun mielestä siistin näköinen. Ihan siistin näköinen. Kyllä mä tikkaan tosta ulkonäöstä. Ja siinä tosiaan näkyy Jaali, joka on sitten vielä se puuttuva palanen meidän squadissa. Ja BB on tosiaan siinä sitten kanssa. Nice work. Siis musta tuntuu, että mä kyllä tuun tikkaamaan Dragista ihan helvetisti, koska se on niin kuin, mitä mä oon ymmärtänyt, niin se on käytännössä niin kuin Vrex 2.0, eli Vrex kertaa 2, eli siis vielä vanhempi, vielä kokeneempi, vielä ärtsympi Krogan veteraani, niin tota, tuun varmasti tikkailemaan kyllä Dragista, se on varmasti sellainen tavallaan hyvällä tavalla tuttu hahmo, mutta kumminkin uusi. Nice work, kid. Okei, siis siellä laitetaan tosi podeja. Mä yritän olla kattamatta koran persettä, mutta tota... No niinku jossain tosi tankeissa. Tai niinku säiliöissä. Ai, ihan romanssi. Onks toi BB? On toi vissiin BB.
Siis voi vitsi, siinä tuleekin paha. Ketä lähtee romanssoimaan, koska ilmeisesti vaihtoehtoja kyllä riittää squadmeittenkin ulkopuolelta. Että. Ja nyt ottakaa ne liinat tai paperit ja mikä kermat esille? Mitä? Siis niinku voiteet esille. Kaikki tietää, mitä tapahtuu. Mass Effect Andromeda pelata. Space porn. Joo, ja siinä on tosiaan tää Archon. Se näkyy vielä paremmin tässä myöhemmin. He has access. Okei. Okay. Se ilmeisesti... Onks niinku meidän aluksella? He has access! Mut siinä on niinku... Joo, mä tykkään tästä tosi paljon. Siellä on toi ihme epämääräinen pesäpallo, ei pesäpallo, koripallo rinkulla päässä, mut siis muuten tykkään tosi paljon tosta niinku hapituksesta ja... Se joo, dikkaan kyllä ainakin tähän mennessä mitä on nähnyt. Fight for New Home, ja sit siinä nähdään joku ihan helvetin iso monsu. En tiedä mikä toi on, mut joku tommonen lonkero tyyppiä se on. Joo. Mass Effect Andromeda. Now you are a part of the first wave of Arcs arriving in Andromeda, our new home for humanity. Siinä se on. Tosiaan 21. päivä Jenkeissä, 23. päivä Euroopassa, eli meillä. Ja tosiaan 16. päivä Origin Accessissa pääsen itse pelailemaan. En tosiaan tiedä, mitä päivänä tää tulee pihalle, mutta silloin tosiaan meikäläinen ainakin aloittaa oman matkani Andromedassa. Ja on se... Hypit on kovat kyllä, ja odotukset on sellainen niin kun, vaikka hypit on kovat, niin mä tiedän, että tää ei todennäköisesti tuu tietyllä tavalla kilpailemaan alkuperäisen trilogian kanssa, joten mä pidän siinä mielessä tietyt odotukset ehkä vähän alempana, mutta siis lisää Mass Effectia ei voi muuta kuin olla hypeissä, kyllä se vaan näin on. Mutta joo, ei siinä varmasti muuta. Tässä oli meidän tätä pieni traileri, reaktio plus analyysi. En tiedä, kyllä tästä meni yli 10 minuuttia kummasti, mutta ei siinä muuta. Meikäläisen puolesta oikeanlaista tiedot kaikille. Pistäkää kommentteihin tulemaan. Odotatteko Mass Effect Andromedaa, mitä odotatte siltä? Tuleeko se hyvä peli, tuleeko se huono peli? Miksi se tulee olemaan hyvä peli, miksi se tulee olemaan huono peli? Ja pistäkää tykkäystä, jos tykkäätte tämän tyylisistä videoista, niin ehkä näitä vielä tulee joskus lisää. Mutta joo, ei sitä muuta. Meikäläisen puolesta oikeanlaista tiedot kaikille. Nähdään seuraavien videoiden parissa. Ja se on meikäläisen puolesta. Morjens!